Oikein hyvää iltapäivää täällä, kun katsoo siellä Runtakannassa. Tänään me ollaan näillä Samuella Jakakopel täällä meidän mökillä. Täällä on joku, että ottaa se kaivuri päälle. Täällä on, en mä tiedä, onko täällä ketään, mutta katsotaan. Ja, niin, mä muistan, kun mä rikottiin se puhelin viime kerralla Mironkaan täällä ja haudattiin tuonne maan alle. Siinä on se kivi. Ja nyt meidän pitää kyllä ottaa hanskat käteen piti ottaa, kun mulla hanska täällä, niin otetaan yksi tällainen käteen. Tai on vaan jätetty tuohon päälle. Ei tuo, ei. Jonnekin se on hakenut. Kuka nyt sitä tekeekään? Testaa nyt. Vetä nyt tuohon hetkiskään. No niin, nyt ei kun vaan kivi pois ja aletaan hommaa. Hänen näin on kaivettu. Siellä on. Siellä on osat. Oi, nyt on muuten he hiekkas. Kattokaa näitä. No ihan hiekassa. Oi. Oho. Ihan hiekassa nää osat. Kattokaa tuota näyttääkin tossa. Ihan tolleen vetinen. Sit mä nyt jätän nää. Tässä on tää iso osa irrannu. Oi juma, toi on hieno. Sitten tää vähän. Mulla on niin, kato nää menee näin helposti rikki ihan. Ottakaa näitä. Näin helposti menee rikki. Otisiko mun vähän irti? Oho! Noi helposti menee rikki. Ihan. No niin. Ihan muusia. Jätän nää vielä nää tänne osat. Jos me joskus toisessa vielä käyn täällä, niin mä katon mitä niillä on taas tapahtunut, joten Miro laittoi ton eeppisen kepin tuohon, joten pitäis tää sama kivipyöri kyllä vierittää tonne, että mitä nyt tohon, tossa se kyllä muistetaan, mutta siinä on se kivi, mut nyt mä entä ihmetä tätä konetta, täällä ei oo ketään oikeesti. Täällä ei oikaan nää ketään, ettei oo ketään täällä, katotaanpa. Toi on jätetty tohon päälle vaan. Tää on ihan kunnon jäljetkin ajettu, mitä helee. Täällä ei oo vittu, tai siis täällä ei oo ketään. Kuoppa. Täällä ei oo ketään oikeesti. Mä oon jätetty vaan tähän päälle. Huuna. Onks täällä ketään? Ei! Tää vitsi. Tänne on jätetty tänne kaivonkone ihan päälle. Ovikin on auki. Ihan on päällä. Ei tää mitään muuta. Täällä. No ihan ne osat tulee muuten läpi. Täällä ei oo edes ketään. Tää on jätetty vaan tänne päälle. Mitä vitsiä? On täällä. Tuli tänne joku. Mutta jos nyt tästä lähtisin pois, niin voisin jos tänne. Kyllä tänne joku tuli. Hän moikkas mua. No siis täällä on jotain kaivutöitä hoidossa, että se joku haki tällä tapaa. Mutta tää sille, että tässä oli tää video, mutta sä tykkäät tällä. Ja mä aina sanon, että me nähdään seuraavassa videossa, joten moro. Niin ja sit mä unohdin teille ilmoittaa sen, että nyt on siis tullut 200 tilaa täyteen. Mä oon ihan, siis kiitollinen siitä, että on 200 tilaa täyteen. Alkuperäinen suunnitelma on se, että mä olisin tehnyt jonkun, en mä tiedä, Lappeenranta Maide tai joku sen tapaisen. Tai sitten sen kulmakarvojen ajan videon tai joku muun tapaisen. Kun mä en keksinyt hirveästi mitään, niin mä ajattelin tehdä tuon seikkailuhomma. Ajattelin käydä katsoa, mitä siellä tapahtuu, niin mä tein nyt sen. Eli mä oon iso kiitos siitä, että olette alkanut tilaa mua. Mä oon tosi kiitollinen siitä, että mulla on 200 tilaajaa, joo. Ja seuraavaksi me nyt yritetään 250 tilaajaa ja itse asiassa 300 tilaajaa. Katsotaan, mitä tulevaisuus tuo tullessaan, joten mä nyt sanon viimeiset moikat tälle videolle, joten moro!